niin, ei vaan kaikille katsojille. Ja tänään on taas uutta tutoriaalia. Ja tällä kertaa yksi tutoriaali, mitä mun kaverit ainakin sanoi, että teet tää tutoriaali, että tätä kysytään tosi paljon. Tätä tosiaan YouTubessa ihan kaikkialla kysytään tosi paljon. Ja tää on yllättävän hankalaksi mennyt nytten. Eli tää on Minecraft. Eli Minecraftiin kuinka ladata Optifine. Ja deskiin tulee linkki sitten Optifine lataussivulla suoraan. Mulla on tässä Optifine 1.6.2 HD Ultra 2. Ja mä oon siis asentanut sen jo, mutta siihen voi tehdä niin paljon kuin niin monta. Mä näytän kohta. Eli ihan ekana te lataatte Optifinen. Tässä näin. Sitten ei. Tosta oli tollanen katkaisu, koska mä vähän feilasin tän. Niin, mut joo. Metä tänne Windows-menuun. Kirjoita tänne prosentti. Updata prosent. Data ja roaming. .minecraft. Sen jälkeen te klikkaatte version. Älkää välittäkö tästä näin. Tämä mikä te nyt näette tässä. Älkää välittäkö siitä, älkää välittäkö tästä. Nämä on mun kaverin juttuja. Älkää välittäkö näistä. Nämä on siis joo. Panette tästä 1.6.2. Kaikilla varmasti löytyy se täältä. Kopioi. Kopioitte tähän sen liitä. Teillä on tässä nyt kopio. Heti ensimmäiseksi nimeät sen sellaiseksi, miten sä muistat. Mä laitan siihen nyt, että ES. Noin, sen mä ainakin muistan. ES. Sitten te vaihdatte ensimmäiseksi nimen ja vaihdatte tästä nyt tämän nimeä uudelleen ja ES. Sitten te avaatte tämän. Sulje. Tuonne on jo. Teillä on tässä tämä nyt. Tämä on nyt auki. ES. Joo, läppä. Sitten olette Optifine. Tämä on kaikki varmasti modin lataajat tietävät tämän homman. Näin. Sitten tästä. Te vedätte kaikki nämä paitsi tämän. Eli te vedätte kaikki tästä vaan yksinkertaisesti. Tästä Optifinesta. Vedätte tänne. Tai mä en tiedä vaikuttaako toisiin mitenkään. Mutta ainakin mä oon aina tehnyt näin. Ja poistatte MetaInfin. Ja poista. Ja nyt se poistaa sen. Noin. Suljette molemmat. Oikeastaan taas tämän. Sitten tämän. Nimeä uudelleen ja ES. .json siinä jää. Sitten aukaisette tämän siinä, missä te aukaisettekaan. Mä aukaisen tämän, suosittelen aukaisemaan ihan Notepadissa. Se on se perusta, ihan Notepad plussa vai mikä se nyt onkaan, ihan mikä tahansa teillä on. Sitten te tämän kohdan tästä. Tekitte ja kirjoitatte siihen ES ja tiedosto ja tallenna. Teillä on siinä ES. Ja näin. Sulkea nämä. Aukaista Minecraftin. Sitten edit profile. Ja release ES. Ja noin. Teillä on save profile.
play. Ja. Asetukset. Teillä on nyt Optifine. Ja heitetään tähän nopeasti vielä testi, että kuinka tämä nauhoituu. Aina kuoli jonnekin. Juu, eli teillä on nyt Optifine. Ja näin Optifine HD Ultra. Ja näin. Elikkä toivottavasti generoi maailman. Toivottavasti piditte tästä. Ja meikäläinen kiittää ja kuittaa. Ja eikä mulla sitten muuta. Nähdään